Datatiede Excelillä, Pythonilla ja Transport Tycoonilla. Hei kaikille! Tervetuloa tämän päivän oppitunnille, jossa tutkimme, miten jos-funktio toimii Excelissä ja miten voimme käyttää ehdollisia lauseita Pythonissa. Sukellamme tähän aiheeseen jännittävän esimerkin kautta, joka on peräisin Transport Tycoon-pelistä, joka tunnetaan myös nimellä OpenTTD. Aloitetaan. Kuvittele, että meillä on Transport Tycoon-pelissä 2 kukoistavaa kaupunkia, jotka haluamme yhdistää helpottaaksemme matkustajaliikennettä. Tavoitteenamme on päättää, mikä kulkuväline on sopivin riippuen siitä, kuinka monta matkustajaa haluaa matkustaa näiden 2 kaupungin välillä. Ensin luomme linja-autoyhteyden kaupunkien välille. Linja-autot sopivat erinomaisesti pienehköille matkustajamäärille. Pelissämme jokainen linja-auto voi kuljettaa enintään 35 matkustajaa. Tämä on ihanteellista, kun kysyntä on vähäistä. Mutta mitä tapahtuu, jos kysyntä kasvaa? Linja-autot eivät enää riitä. Siksi rakennamme junayhteyden. Junassamme on 3 vaunua. Jokainen vaunu voi kuljettaa 40 matkustajaa, eli yhteensä 120 matkustajaa per matka. Tämä ratkaisu sopii keskisuurille matkustajamäärille. Nyt siirrämme tämän skenaarion Exceliin, jotta voimme päättää, mitä kulkuvälinettä käytämme matkustajamäärän perusteella. Kuvitellaan, että meillä on solu A2, johon syötämme matkustajien määrän. Haluamme, että Excel valitsee linja-auto, jos matkustajia on 35 tai vähemmän, ja muuten juna. Tämä yksinkertainen jos-funktio tarkistaa, onko A2 on vähemmän tai yhtä suuri kuin 35. Jos ehto on tosi, se palauttaa linja-auto, muuten se palauttaa juna. Saavutamme saman logiikan käyttämällä Pythonia. Tässä esimerkkikoodi. Tämä skripti kysyy matkustajien määrää ja käyttää if-else-lauseketta päättääkseen, mitä kulkuvälinettä käytetään. Kaupunkiemme kasvaessa kysyntä voi ylittää junien kapasiteetin. Siksi esittelemme lentokoneyhteyden. Pelissämme lentokoneet voivat kuljettaa jopa 300 matkustajaa. Rakennamme lentokenttiä molempiin kaupunkeihin tukeaksemme tätä uutta kuljetusvaihtoehtoa.
Lisäämällä lentokonevaihtoehdon meidän on päivitettävä kaavamme Excelissä niin, että se sisältää tämän kolmannen vaihtoehdon. Se toimii näin. Jos A2 on vähemmän tai yhtä suuri kuin 35, palauttaa linja-auto. Muuten se tarkistaa, onko A2 on vähemmän tai yhtä suuri kuin 120. Jos tosi, palauttaa juna. Jos kumpikaan ehto ei toteudu, valitsee oletuksena lentokone. Nyt päivitämme Python-skriptimme niin, että lentokonevaihtoehto sisältyy siihen. Tässä on päivitetty koodi. Tämä skripti käyttää nyt elif-lausetta useiden ehtojen tarkistamiseen. Jos matkustajien määrä on 35 tai vähemmän, valitaan linja-auto. Muussa tapauksessa, jos matkustajien määrä on 120 tai vähemmän, valitaan juna. Muutoin valitaan lentokone. Yhteenvetona näimme, miten jos-funktiota voi käyttää Excelissä ja miten ehdollisia lauseita voi käyttää Pythonissa tekemään tietoon perustuvia päätöksiä, meidän tapauksessamme kulkuvälinen valinta matkustajamäärän perusteella. Kun sovellamme sisäkkäisiä jos-funktioita Excelissä ja elif-lauseita Pythonissa, voimme tehokkaasti käsitellä useita ehtoja. Kiitos, että seurasit tätä oppituntia. Toivon, että sinulla on nyt parempi käsitys siitä, miten ehdollinen logiikka toimii Excelissä ja Pythonissa. Kokeile näitä konsepteja omissa projekteissasi tai vaikka peleissä kuten Transport Tycoon. Mukavia koodaushetkiä.